loputon työ, ei se pääty nyt jatku kyttäilyt. Joko pillit soi, tulla juoppoja voi ylenmäärin. Kadut tyhjät on, stadin auti on, yksi auto vaan pääsee liikkumaan. Anna korttis pois, noiden jatkassa vois, se on väärin. Minkähän takia rikollisille ei anneta työllistämistukea? Nehän on sentään poliisin parhaat työllistäjät. Sakko rapsahtaa, lukko napsahtaa, ja kun joulun yösini vuokot syö. Kohta marssit soi, minkäs luonteelle voi militäärin.